Hyvää iltaa, johtaja Fors. No niin, morjes. Taas on yksi hikinen päivä takana. Huomasitko, että mä oon taipunut sun tahtoon, että se on nyt ilta eikä päivä? Joo, hyvin meni. No mitäs, onko smokki jo ostettu kalliilla? Ei ole smokki juhla, mutta frakki on. Eikö frakki korjaa? No hitsi kun mä en osaa näitä. Onneksi mua ei kutsuttu mihinkään. No mites nää tän päivän, ne ajotehtävät alkoi vissiin 3. Joo, siinä oli suosikki, mutta Redi ei nyt ollut oikein Kunnankamma ei ollut kohdillaan. Se ei lähtenyt kovaa ja sitten väsyi ihan liian aikaisin. En osaa näin äkkiseltään sanoa, että mistä kiinnosti, mutta joka tapauksessa tosi vaisua. Jotenkin se ei ollut se ravikaan ihan kohdillaan kyllä, vai? Niin, no en mä siihen osaa niin sillä sanoa, että se ei semmoista ihan sulavaa ole kuin muuta kuin sillä kun se menee hyvällä vauhdilla veto päällä, että just kiihdytykset ja semmoiset, niin siinä on pieni semmoinen kulmikkuus ehkä olemassa, mutta ei se ole sen kummempi tänään ollut sen puolesta kuin muuten. No jotain siinä ehkä oli pientä säätämistä. Joo, vielä. Aika lailla. No sitten oli mielenkiintoinen kilpailu, en tiedä tuntuuko sinne kärryille yhtä mielenkiintoiselta, mutta ainakin se oli mielenkiintoinen katsoa tuo Kasmirin voitto, kun tuntui, että sä voitit sen ja hävisit sen ja sitten taas voitit sen uudestaan. Joo, niin siinä vähän kävi, että hevonen oli kyllä tosi hyvän tuntuinen koko matkan ja olin tietysti nähnyt hevosen juoksua aikaisemminkin, se on pätkällä kyllä tosi nopeita. Vähän aikaisin jouduttiin lähteen sieltä sitten kumminkin kiriin ja hevonen meni kyllä heittämällä takasuoralla kärkeen. Heti jäi jarruttaa ja odottaa, että vaan piti lyödä kädet kyynärpäitä myöten ristiin, että se lähtee kavereiden mukaan. Ja onneksi lähti ja sitten tietysti oli helpompaa sen jälkeen, että sitten ei tarvinnut enää muuta kuin koittaa, että maalitipulle kurkotetaan ekana ja aika varmasti se myöskin voitti. No minkälainen maku tuommoista? Se oli ensimmäinen kerta kun ajoit sitä, niin jäi tuommoista hevosta. No hyvä maku, että kuitenkin noin lapsellinen vielä ja tuommoinen vauhti, niin sehän kehittyy tässä vuosien varrella vielä kovasti. Niin, Suomen hevosella on aika pitkäkin ura edessä, että siinä voi tapahtua paljon asioita. Ja tosiaan, joskus mä muistan, että joku vanha hevosmies, kun olisiko ollut Allan Korpi tai jotain, että jos Suomen hevosella on ravia ja nopeutta, niin sitten pääsee jo aika pitkälle. Joo. Tietysti ne on ehkä vähän ne hevoset kehittynyt niistä päivistä, mutta että täällä on muitakin ominaisuuksia nykyään, mutta niin, toi oli ainakin nopea tosiaan. No sitten Rocket Jetillä ei oikein käynyt tuuritkaan. No en mä tiedä tuurikkaan, että hevonen on vähän jotenkin semmonen, että millaisen ne muotoilisi, että se ei ole vaan parhaimmillaan, että ihan ok esitys, ei siinä ollut mitään moitetta. Hevonen teki tänään mitä se pystyi. Joo, tietysti vähän vastustaja väsyi siihen eteen, mutta tosiaan niin kyllä tuolta hevolta ehkä voi odottaa enemmänkin, kun sen saisi oikein loksahtaa kohdilleen. Joo. Tai aika näyttää. Sitten olisi seuraavaksi olisi toi Varjomanni. Varjomannin juoksupaikka oli 3. sisällä ja sitten tuli väärä kääntö toiseen ulos 400 jäljellä ja kun näytti siinä kohtaa, että Esa hevonen 3. radalla väsyy sen verran, että siihen tulee aukko, että päästään vapaata rataa koittaa. Niin en elätellyt voiton toiveita, mutta ajattelin, että mä voisin sieltä kautta pystyä olemaan toinen, jos Juho jää pussittelee Hannua siihen, mutta ei sitten sisärata veti ja me viimeiset rahat saatu, että ihan ok sillä lailla, mutta kyllä se siinä kohtaa tuli ajovirhe, että se maksoi 3 sijaa. Justiinsa. Sitten seuraavaksi olisi tuo Airport Present ja siinäkin jotenkin näytti, että se ravin kanssa nyt on vähän vaikeaa ja sitten loppukurvissa se tulikin se laukka. No joo, kyllä kun kurvit on tosi pitkiä, vaikka Vermon kurvit on helppoja ja on normaali mittaisia, niin kyllä ne on nyt, ja se olikin kauden viimeinen tartti, että nyt hevonen pitää pienen talvitauon. Että se vähän vahvistus siitä, että sillä on hyvä vauhti ja se jaksaa hyvin mennä, mutta noin kurvit on kyllä tosi vaikeita. Auttaako sitä, jos saa riisua kenkiä vai onko se liittyykö mitenkään siihen asiaan? No ei se niinku tollasena, ei se menee kevyeksi, jos ottaa kenkiä pois. Selvä. Sitten oli, mikäs täällä nyt olikaan? Wardrumi oli. Niin, Wardrumi, joo, niin oli just. Saatiin hyvä paikka toisesta OK kiihdytyksessä ja sitten se rauhoittukin siihen jo, mutta sitten kun paikka hevonen rupesi jarruttelemaan, niin mä ajattelin, että ajetaan siihen johtavan rinnalle ja siitä se ihan
ihan riittänyt. Että en tiedä, olisiko ei varmaan saanut viimeisiä rahoja, koska oli pari pohjasta. Semmoinen tasapaksu esitys siis. No tuoltakin hevoselta joskus on tottunut odottaa vähän enemmän, mutta jotenkin se ei nyt ihan vaan valmistu jollain tavalla se hevonen. Joo, monessa asiassa se lyö niin kuin itsekin hanttiin, että se toi radalle tulo jo on yksistään tämmöinen pieni rituaali, että saadaan se sinne radalle ja radalla se kääntyy ihan varmasti. Että se vähän lyö itse omia jarruja siihen touhuun, mutta saisi ne vaan startteja säännöllisesti, niin sitten näkee, että vielä se lähtisi siinä. Kykyjä olisi kyllä. Joo. Sitten viimeisen lähdön hevonen Bonanza Hossi, niin sillä oli ainakin vähän käynnistymisvaikeuksia. Että se tuntui, että siinä oli jossain vaiheessa oli niin 2 lähtöä, mutta sitten se tuli mukaan siihen päälähtöönkin, mutta ei se nyt ihan kuitenkaan kärkeäkään ehtinyt. No ei ehtinyt, että alussa oli niin tosi epävarmaa oli se ravi, että se pikkusen varmistui sitten matkan vanhetessa, mutta ei sitä niin ajaa pystynyt missään kohtaa. Hevonen on hyvässä kunnossa, mutta jotain tarvitsisi tehdä. Mutta sillä on hieno pää ja hyvä fysiikka, mutta just niin kuin se ajettavuus on niin hankala, että kun se ravi tuntuu, että se hukkuu niin kuin vähän väliä. Moiskin näköinenkin hevonen vielä, mutta... Siis siinä on tosi paljon hyvää, mutta sitten on se hemmetin mutta. Niin, näissä monta kertaa tuppaa olemaan, varsinkin noissa mun omistamissa. No, Uusia olit hankkinut, että lisää ilmeisesti niitä vai? Puhu. Ihan, en kiellä, en myönnä. Mitäs niin, onko meillä jotain muita uutisia tälle viikolle takataskussa? Johdattele vähän paremmin. Ei mulla ole, ei mä ajattelin, että sulla on jotain ässiä, mitä mä oon tottunut, että sulla on aina jotain, mikä yllättää mut, mutta nyt ei sitten kuitenkaan ollut. Ei taida olla mitään. Hyvä. No tää oli tämmönen iltapuhde sitten herra Forssilta ja meiltä myös tänne illan lopuksi ja kiitoksia ja hyvää loppuviikkoa. Juuri näin.